Kiitä sieluni mun ja koko voimani, kiitä pyhäni. Ja egyptiläiset, kaikki Faaraan hevoset, sotavaunut ja ratsumiehet ja koko hänen sotajoukkonsa ajoivat heitä takaa ja saavuttivat heidät leiriytyneinä meren rannalle. Tämä Raamatun jae on toisesta Mooseksen kirjasta. Se kertoo tilanteesta, jossa Israel oli viimein päässyt lähtemään Egyptistä. Raskaan vaelluksen jälkeen israelaiset olivat leiriytyneenä vastapäätä Baal-Sefonia meren rannalle. Edessä oli meri, ympärillä ylitsepääsemättömät vuoret ja takana Faaraon sotajoukot. He kuulivat jo Faaraon sotavaunujen jyrinnän niiden lähestyessä uhkaavasti. Inhimillisesti ajatellen tilanne oli toivoton. Mihinkään suuntaan ei voinut paeta. Silloin israelit sanoivat Moosekselle, eikö Egyptissä ollut hautoja, kun toit meidät tänne erämaahan kuolemaan. Kuinka tässä näin kävi? Eihän heidän pitänyt kokea vaikeuksia ja hätää, koska Jumala oli luvannut olla heidän kanssaan. Olivatko he tehneet syntiä tai kulkeneet omia teitään, kun he olivat joutuneet tällaisiin ahdistuksiin? Israel oli todellisuudessa joutunut tähän umpikujaan Jumalan johdatuksesta. Jumala oli tarkalleen määrännyt paikan, johon heidän tulisi leiriytyä, ja juuri tuo paikka näytti koituvan heidän kohtalokseen. Jumala salli Israelin joutua hätään. Miksi näin tapahtui? Uskon, että se tapahtui siksi, että Jumala halusi ilmestyä kansalle. Hän halusi opettaa heille erään tärkeän Raamatun periaatteen. Oletko sinä tänään suurten vaikeuksien keskellä? Eikä kysyt, miksi näin on tapahtunut. Se voi johtua siitä, että Jumala tahtoo ilmestyä sinullekin. Eikä hän halua opettaa sinullekin saman, mitä hän opetti kerran Israelin kansalle. Sen avulla voit selvitä elämässäsi monista kriiseistä. Mooses sanoi Israelin kansalle, älkää peljätkö, pysykää paikoillanne, niin näette, minkä pelastuksen Herra tänä päivänä antaa teille. Herra sotii teidän puolestanne ja te olkaa hiljaa. Jumalan vastaus oli hyvin yksinkertainen. Herra sotii teidän puolestanne ja te olkaa hiljaa. Pysykää paikoillanne ja antakaa Jumalan selvittää asianne. Älkää tehkö mitään. Mitä Israel olisi tuossa tilanteessa todellisuudessa voinut tehdä? Olisiko se voinut kaataa alas suuret vuoret takanaan, kuivata meren edessään tai puolustaa itseään muutamalla leipäveitsellä, sillä muita aseita heillä ei ollut tuota Egyptin suurta armeijaa vastaan. Todellisuudessa Israel ei voinut tehdä yhtään mitään. He olivat todellisessa hädässä. Silloin, kun elämässä me voimme vielä jotain tehdä auttaaksemme itseämme, emme ole kovin suuressa kriisissä. Mutta ehkä sinäkin olet kokenut elämässäsi tilanteita, jolloin ei ole mitään tehtävissä. Silloin olemme todellisten ongelmien keskellä. Näissä tilanteissa me usein ryntäillään ympäriinsä, etsitään apua joka puolelta ja saadaan aikaan sellainen pölypilvi, ettemme näe enää elävää Jumalaakaan. Jumalan vastaus on usein meille liian helppo. Herra sotii teidän puolestanne ja te olkaa hiljaa, oli Jumalan vastaus Israelin kansalle. Pysähdy. Sitä hän usein meiltä odottaa. Jos sinulla on toivottomia ongelmia, millä ne selvität? Paras tapa on silloin pysähtyä ja antaa ne Jumalalle. Hän voi auttaa.
Jos synti on tuhoamassa elämääsi, millä ne sovitat? Miten saat oman tuntoosi rauhan? Pysähdy ja anna Jeesuksen puhdistaa sydämesi kaikesta synnistä ja syyllisyydestä. Tai jos olet epävarma Jumalan tahdosta ja johdatusta elämässäsi, pysähdy ja odota Herraa niin, että hän antaa sinulle rauhan. On olemassa eräs tärkeä periaate, joka jokaisen Jumalan lapsen tulisi oppia, joka olisi jokaiselle ihmiselle suuri apu elämän monissa taisteluissa. Jumala nimittäin toimii meidän elämässämme aina rauhasta käsin. Ennen kuin hän tekee mitään muuta, hän haluaa antaa omilleen rauhan. Ja sitten vasta hän lähtee liikkeelle. Hänen maailmoissaan ei koskaan liikuta paniikissa. Syylliselle hän haluaa antaa ensin anteeksiannon rauhan. Raamattu sanoo, että jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhurskas, niin että hän antaa anteeksi meidän rikkomuksemme. Jeesus sanoi kerran, että rauhan minä annan teille, minun rauhani, sen minä annan teille. En minä anna teille niin kuin maailma antaa, älköön teidän sydämenne olko murheellinen, älköönkä peljätkö. Se rauha, mistä Jeesus tässä puhuu, ei ole sinusta lähtöisin. Sinä et pysty sitä rauhaa sukkeroimaan itseesi. Se on hänen rauhansa, joka hänellä on ollut aikojen alusta. Sen oman rauhansa hän antaa jokaiselle, joka uskoo häneen ja turvautuu häneen. Se kuuluu sinullekin. Kaiken elämän, ahdingon ja murheenkin keskellä voit kokea rauhaa Jeesuksessa, Kristuksessa. Ongelmien keskellä kamppailevalle Raamattu sanoo, heittäkää kaikki murheenne hänen päälleen, sillä hän pitää teistä huolen. Kaikkien ongelmienkin keskellä Jumala haluaa ensimmäisenä antaa rauhansa. Olen opetellut tätä omassa elämässäni hyvin pitkään ja joskus otan ongelmani ja vaikeuteni ikään kuin käsiini, kerron ne Kristukselle, sanon, että tässä nämä ovat ja sitten ojennan hänelle. Niin kuin Raamattu kehottaa, heitä ne hänen kannettavakseen. Ja sanon, että nyt ne ovat sinulla, Jeesus. Kiitos, että pidät huolta ja selvität nämä asiat. Minä en enää murehdi ja huolehdi niistä. Ja sen jälkeen aina kun murheet tulevat mieleen ja alan uudelleen pohtia näitä ongelmia, sydämessäni kieltäydyn siitä ja pidän kiinni tuosta sydämeni päätöksestä. Olen antanut ne Jeesukselle ja hän selvittää ne. Sisimmässäni on rauha. Jaksan vaeltaa taas eteenpäin ja odotan jännityksellä, mitä Jumala tekee. Ja usein on saanut kokea, että kun olen luovuttanut kaikki murheeni hänelle, hän on alkanut selvittää niitä ja hän on todella pitänyt minusta huolen. Hän haluaa, että sinäkin jätät murheesi hänelle ja uskot ja luotat elävään Jumalaan. Hän haluaa murheiden ja ongelmienkin keskellä antaa lapselleen rauhan. Sille, joka etsii johdatusta, hän haluaa antaa rauhan vakuudeksi siitä, että hän on Jumalan tahdossa. Jumala toimii aina rauhastaan käsin. Älä tee mitään ennen kuin saat tuon Pyhän Hengen antaman rauhan sisimpääsi. Rauha on hiljainen Pyhän Hengen ääni. Hengen todistus, sen kautta Pyhä Henki vakuuttaa ihmissydämelle, että kaikki on hyvin, olet minun tahdossani ja johdatuksessani. Pyhä Henki tutkii myös kaiken opetuksen ja profetiatkin, joita joskus seurakunnan keskellä saatamme kuulla. Jos koet syvää rauhattomuutta kuunnellessasi jotain opetusta tai kuunnellessasi jotain profetiaa, älä omaksu sitä sokeasti, jos Pyhä Henki ei yhdy siihen, mitä julistetaan, voit kokea syvää rauhattomuutta. Hän tutkii kaiken ja rauhan kautta hän puhuu sinulle. Evankeliumistyössäkin me tarvitsemme rauhaa. Vain rauhasta käsin me voimme tuottaa hedelmää. Sinunkaan ei tarvitse juosta ympäriinsä, vaan voit rauhassa kysellä sydämessäsi, mitä Jumala haluaa sinun tekevän ja kenet kohtaavan. Hän johdattaa sinua ja saat levollisena auttaa ihmistä, jonka hän on johdattanut sinun tietysti.
tiellesi ja sinua varten. Mooseksen kirjassa sanotaan, että Jumala sanoi Moosekselle, sano israelaisille, että he lähtevät liikkeelle. Kun Israel oli pysähtynyt ja ollut hiljaa, Jumala kehotti sitä lähtemään liikkeelle. Vasta kun olemme oppineet olemaan paikallamme ja hiljaa kohdanneet elävän Jumalan, hän lähettää meidät liikkeelle. Silloin emme kulje enää omassa voimassamme, vaan Pyhän Hengen voimassa. Silloin kuulemme taivaallisen Isän äänen sydämessämme, tuon hiljaisen rauhan, ja meillä on rohkeus ja voima astua eteenpäin. Paniikki on väistynyt ja tiedämme, että Jumala on meidän puolellamme. Moni opiskelee tätä pysähtymistä elämässään vuosia. Jotkut haluavat Jumalan auttavan heitä, mutta eivät suostu ottamaan vastaan Jumalan tarjoamaan rauhaa. Eivät halua kokea todellista syntien anteeksiantoa omassa elämässään. Eivät halua tehdä parannusta elämässään, jotta voisivat elää pysyvästi tuossa ihmeellisessä Pyhän Hengen antamassa rauhassa. Jumala toimii kuitenkin vain rauhastaan käsin. Jotta voit kulkea voimallisesti eteenpäin, sinun on opittava pysähtymään ja ottamaan vastaan tuo Jumalan antama rauha. Sitä Jeesus Kristus tarjoaa tänäänkin jokaiselle rauhattomalle sydämelle, jokaiselle ahdistuneelle, jokaiselle neuvottomalle ihmiselle. Ja tuo rauha ei ole sinusta lähtöisin, se on Jumalan lahja jokaiselle, joka uskoo. Hebrealaiskirjassa sanotaan, että uskon kautta he kulkivat yli punaisen meren ikään kuin kuivalla maalla. Jumalalla on vastaus kriiseihimme. Israelin hän sai joutua vaikeuksiin ilmestyäkseen heille ja osoittaakseen, että hän on elävä Jumala. Tätä kaikkea ei Israel olisi koskaan kokenut ja oppinut, jos Jumala ei olisi sallinut heille näitä vaikeuksia. Jumalan vastaus oli lopulta niin täydellinen, että eivät edes israelaisten varpaat kastuneet, kun he ylittivät punaisen meren. Näin kertoo meille Raamattu. Eikä hän halua tehdä saman myös sinulle. Ehkä elämäsi huolet ja ongelmat ovat vain Jumalan tapa pysäyttää sinut ja vetää sinua puoleensa, jotta hän voisi siunata sinua ja ilmestyä sinullekin. Hän on Jumala, jolle mikään ei ole mahdotonta. Hänellä on vastaukset olemassa sinunkin ongelmiisi. Ja kun vain sydämestäsi käännyt hänen puoleensa, pysähdyt ja kuuntelet häntä sydämessäsi, Pyhä Henki alkaa avata sinulle tietä. Jumala alkaa sotia puolestasi. Ja Jeesuksen veri puhdistaa sinut kaikesta synnistä. Tässä kaikessa on sellainen turva ja lepo ja rauha, jossa sinä saat onnellisena astua eteenpäin ja saat nähdä, että Jumala on ikiaikojen Jumala, jolle mikään ei ole mahdotonta. Hiljennytään yhdessä rukoukseen. Kiitos Jeesus, että sinä olet niiden puolella, jotka sydämestään turvaavat sinuun. Kiitos, että kenenkään ei tarvitse olla toivoton, joka uskoo elämänsä sinun käsiisi. Auta meitä pysähtymään ja vastaanottamaan sinun rauhasi ja apusi elämämme kaikissa ahdingoissa. Kiitos Jeesus, että haluat ilmestyä tänä iltana jokaiselle ja haluat antaa rauhan jokaisen levottomaan sydämeen, joka sinun puolesi kääntyy. Kiitos, että sinä et heitä ketään ulos, niin kuin olet luvannut Raamatussa. Kiitos, että kuulet meidän rukouksemme. Tätä pyydämme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen.